Joo, perillä ollaan. Täältä vaan tänne. Mitähän täällä paketissa on? Katsotaanpas. Mitä täältä löytyy? Jaha! Siinä oli SIM-kortti. Täällä on tämmönen. Mitäs tämä paketti on syönyt? Mihinkähän tuo kamera nyt kuvaa? Mutta kun täällä paistaa aurinko, ei näe mitään. Taas vähän kauemmas. Olisiko siinä hyvä? Näin. Ensimmäisenä. Mistä tosta? Lähteekö tää vanha paskakone käyntiin? Paskakonees käyntiin. Tää tapahdu mitään. Virtaa pitäis tulla. Onko tämä rikki? Se voi olla, että tämä on rikki tämä kone. Katsotaanpa, mitä täältä löytyy. Ai, ai, ai. Perkele, kyllä ne osaa pakata näyttö vittumaisesti. Siinä olisi nettitikku. Huawei. Tämmönen pieni. Miten sitä aukeaa? Siitähän se aukeaa. SIM-kortti tosta saadaan. Perkeleellä. Vittu, lähteekö tää nyt perkele kokonaan? Vittu, kun nääkin on. Aiku. Tästä ottaa tuo saatanan. Miten tää tulee? Vittu, kun enää on laseakaan mitään. Näin päin. Siinä pitää olla perkele toi mukana. Tietenkin. Saadaanko tää ehjänä? Oi vittu. Noin. Näin. Noin. Kummis päin tää tulee? Ihmiset, sanokaa. Tähän nyt perkele ohjaista katsoa. Ei tyhmä tajua. Pikaohje. Toi kulma tulee tonne päin ilmeisesti. Eli näin. Ei helvetti. Kuvan mukaisesti. Mitä helvettiä? Kuvan mukaisesti olisi näin päin. Tai se sitten näin päin tulee. Olisiko se siinä? Tarkistamme kytkennän. Ai niin vittu, kun tää ei ole. Eiks tää koneeseen tuu virta? Se perkele ainakin lämmin. Tää voi olla risa tää kone kyllä. Ei se ollu kuin lakkuunkaan. Voi vittu, pitikö tässä olla lakku, ennen kuin tää lähtee käyntiin? Tietenkin tää sit mulla on mukana. Ei päästykään testaamaan, nyt vaatii kyllä. On siellä virta saatana. No nyt se syttypeikki. Ei se akkuu vaadi kuin muissakaan koneissa. Turhaa sit akkuu, mutta ei kannata pitää, jos on aina verkkovirta. Turhaa. Näin. Katsotaanpas. Tällainen.
Katsotaanpas, rupeeko tää pelittää pistää. Tuleeko virta? Onko sinkortti oikein? Mistä se valo pyttyy? Mihinkä se valo pitäisi syttyä? Vittu, onks täs mukaan XP vielä? Mun mielestä tästä pitäis olla Windows. Mitähän toi meinaa? Langatan verkko, no ei nyt oo langattomia. Onks toi SIM-kortti oikein? Joo. Kyllä. Tietoturva saattaa olla vasta sinä vittu. Se taas sytty virta. Osta osin kortti oikein. Pitäis olla. Vittu tätä saas pois. Näin. Tää pitäis ottaa tosta automaattisesti. Ei taida lähteä käyntiin, saatana. Missä se nuoli? Vittu, kun tää näe mitään. Aurinko häikäsee. Joo, palaillaan asiaa. Tulee liian pitkä video muuten. Vittu menee odottamiseksi tän kanssa. No niin, sehän yhdisti sen helposti. Helposti yhdisti. Joo, eihän tässä ollut mitään ihmeitä. Yhdistetty 3G. Täällä ei 4G välttämättä toimi. Yhteystila. Mitäs tää sanoo? Auto, joo. Sehän on vissiin siinä. Mene nyt vittuun siitä. Perkele, kun tää kone on vähän muutenkin paska vanha jo. Katsotaan, avaako Chromen tosta. Avaako Chromen hienosti? Voi kestää kyllä vittu päivän. Lähdet vanhat koneet. Onkohan tässä vittu XP vielä? Mielestäni tässäkin pitäisi olla Windows 7, saatan. Avaa nyt se perkele. Joo, kestää. Joo, kyllä sieltä pitäisi olla yhteydet auki. Joo, sieltähän se aukeaa hienosti. Hienosti aukeaa. Joo. Tämmönen tuli saatana tähän talouteen nyt sitten sen perkeleen. Kiinteän laajakaistan tilalle. Tämmönen 4G-mokkula. Ai vittu, kun vetää kädet tramppiin. Ai saatana. Kyllä. Jumalauta, johon vetää kädet tramppiin. Tällästä. Ei muuta kuin näihin tunnelmiin jatketaan taas ehkä myöhemmin tänään.